Todella. Saako tulla laulamaan? Saa. Jaha. No nyt. Vai apua. Nyt on mikä puolesta. Mitä paikka toimii? Oh, me tarvitaan vähän tilaa. Mä ehkä siirryn. Tiivistäkää tonne sohvalle. Moro. Ota videon Niin. YouTubeen. Mä yritän. Kun ei ne mahuttele, kun nyt sun pieni kään. Tää on hyvä. Luopi. Joo. Joo. Hei, valoa tarvitaan kyllä nyt vähän. Hyvää iltaa, hyvää iltaa, itse kullekin säädylle, sekä isänille että emännille, jokaiselle kuin talossa on. Ja me toivotam onnellista ja hyvää joulua. Ja sitä taivaallista ystävyyttä, jota meidän kaikkeemme ylitse käy. Hevoi sillaan ja ratsuillaan, siihen asti kun hän tuli Murianein maalle. Siihen asti kun hän tuli Betlehemin tykö. Kuningas Herodes olen minä! Jaa. Minä tykkään, että sinä olet yksi tyranki. Jaa, minä olen mikään tyranki, vaan kuningas Herodes, joka kanna minun kultaista kruunuani minun esiintyjäni jälkeen. Hoo, miksi olet noin musta? Jos minä olen musta, olen minä kaikilta tunnettu. Jos minä olen musta, olen minä hyviltä kaivattu. Yksi herra ja kuningas Murianein maasta. On menossa vaihtoa yhtään. Vaikka sinä kuinka olet yksi herra ja kuningas Muriaanien maasta, pitää sinun polmistuvan minun eteeni ja rukoilemaan minua. Lama-aika vaan yhden. Ei vaan kniitti. Sinä vaikka sun henkes! Sun pitää polmistua. Katsokaa tää nyt tuota Muriaanien kuningasta, kuinka se pitää rukoilevan Herodetasta. Ja hakemaan hänen eteensä polvillensa. Nyt se on enää se tuo Muriaanien kuninkaan, kuinka se pitää rukoilevan Herodesta. Ja lankemaan hänen eteensä polvillensa. Ja lankemaan hänen eteensä polvillensa. Ja... Menkää Betlehemiin, Juuttaan maan Taavetin kaupunkiin. Sieltä te löydätte vastasyntyneen poikalapsen kapaloituna makaavan seimessä, jota Herran enkelit vartioitsevat ynnä härkäin ja aaseen kanssa. Piltin synnytti Betlehem, ja Betlehem, jota iloitsee koko Jerusalem. Hän pantiin seimeen makaamaan, ja makaamaan kuin hallitsee ilman lakkaamaan, kuin hallitsee ilman lakkaamaan. Aasi se seisoi härkäinen ja härkäinen, kusta silti
Nyt on mennyt vaikka. Tähti se kulkee. Ei kauan. Siis se kulkevi itäiseltä maalta. Sanomatonkin nousee ulos loisi ja se tähti oli Jumalalta ulos lähetetty ja he rientivät Rooman kulta pyhät samalla ja virhamia. Nihti, mun palvelijani! Ero. Jaa, minun armollinen majesteetti. Oletko näitä 3 itäisen maan viisasta miestä? Jaa, minä olen nähnyt ne 3 itäisen maan viisasta miestä, jotka tekivät kuin viekkaat varkaat ja väärät valtiaat ja ottivat toisen tien ja menivät kukin eri teitä omalle maalle. Se minua sangen suuresti harmittaa, sydämellinen käy. Että nuo 3 itäisen maan viisasta miestä tekivät kuin viekkaat varkaat ja väärät valtiat ja ottivat toisen tien ja menivät kukin eri teitä omalle maalle. Mene ja satuloi se valkea orkide, jolla minä olen otettu Turkkia ja Tattaria vastaan. Sillä tahdon minä nyt sotilaita 3 itäisen maan viisasta miestä vastaan. Mene myös Betlehemiin, Juutaan maan Taavetin kaupunkiin ja tapa ja virtaan heitä kaikki. 2-vuotiaat nuoret poikalapset, kunnes olet löytät sen äsken syntyneen juutalaisen kuninkaan. Kukari olen minä sodassa ja urvollinen sotamies. Ja vaikka olen vanhemmat Laulu tuli. Aika lama aika. Kukari minä olen jo sodassa urvollinen sotamies. Ja vaikon varustettu joka ties. Keisari saa vastata edestämme mitä olemme kukittaneet. ja mitä me olemme kukittaneet. Siinä on me.